Jos sulla on yskä ja siitä tulee hinkuyskä, sun pitää mennä lääkäriin. Te olette halunnut tätä poliittista viestiä videolla. No nyt tulee niinku tuutin täydeltä. Semmosta sote-sotkua, jota te ette varmasti kaikki ymmärrä, mut kuunnelkaa tarkkaan. Tätä maata johdetaan nyt ihan päin persettä. Tehdään semmoista, sote tarkoittaa sosiaali, SO, TE tarkoittaa terveysuudistus. Siis lääkärissä käyntejä, vanhuksen hoitoja ja kaikkea tähän liittyvää, leikkauksia yksityissairaaloissa. Jos sulla on yskä ja siitä tulee hinkuyskä, sun pitää mennä lääkäriin ja sit sä et pääsekään, niin nyt ne kuvittelee, että laittamalla iso maakunta, niin säkin pääset sun hinkuyskän kanssa lääkäriin. Näin se ei tule toimimaan. Nyt on järkeviä ihmisiä puhumassa. Jos sä vähäkin jaksat ja oot kiinnostunut politiikasta, niin kuuntele tätä. Jos sua ei kiinnosta ollenkaan politiikka, niin paa helvetti kiinnittää YouTube-kanava. Maakunta- ja sote-uudistusta ajetaan nyt väkisin läpi. Siihen on upotettu jo miljardi rahaa. Miljardi rahaa tarkoittaa sitä, että sillä voisi palkata 30 000 sairaanhoitajaa. Miettikää sitä. Tällä hetkellä Suomessa on 77 000 sairaanhoitajaa. Siihen kun laittaa 30 000 lisää, niin meillä on 100 000 sairaanhoitajaa. Kyllä luulisi tällä jo ongelman ratkeavan. Mutta ei. Tätä viedään kuin käärmettä pyssyy tätä sote-uudistusta. Vaikka kaikki ymmärtää, että maakuntauudistus, vai ymmärtääkö kukaan, mikä maakuntauudistus on? Ei kauhean moni. Kuitenkin tätä maakuntauudistusta ajetaan väkisin läpi. Poliittinen kauppa kokoomuksen ja keskustan välillä. Keskustalle maakuntauudistus, kokoomukselle valinnanvapaus, josta ei ole mitään jäljellä enää. Sosiaali- ja terveyshuoltoa on yritetty uudistaa ties kuinka kauan. Aiemmin on esimerkiksi yritetty yhdistää kuntia soten nimissä. Tällä vaalikaudella maakuntien ja valinnanvapauden poliittisesta liitosta tuli ratkaisu ennen ongelmaa. Ongelmaa siitä, mitä ihmiset tarvitsevat. Poliittisiin tavoitteisiin jumiutuminen, se on huono perustelu, kun on kyseessä ihmisten palvelut. Jos tämä sote menee nyt läpi, sitä ei voida enää perua. Liike Nyt alkaa keräämään nimiä adressiin, josta käy selväksi kansan tahto. Käy kirjoittamassa nimesi adressiin osoitteessa www.liikennyt.fi. Sote- ja maakuntauudistus on valtavan suuri hanke. Kulloisenkin hallituksen oikeus ja velvollisuus on pyrkiä tekemään muutoksia, mutta viisautta on myös vetää jarrua, kun ilmenee ongelmia. Tällä hetkellä eduskunnassa kansanedustajien äänet jakautuvat sotessa 100 puolesta ja 99 vastaan, ja eduskunnan puhemies ei äänestä. Tällä pienimmällä mahdollisella enemmistöllä ollaan viemässä läpi uudistusta, joka koskettaa meitä jokaista kaikkialla Suomessa. Muutamaan kansanedustajan sairastuminen tai jumiutuminen liikennevaloihin aamulla matkalla eduskuntaa voi ratkaista soten kohtalon. Herätkää ihmiset, me tehdään nyt adressi. Me halutaan, että te allekirjoitatte tämän. Ja tiedättekö te muuten mitä? Mä oon muuten sitä mieltä, että voi olla, ja olen vähän kuullut ja olen vähän jutellut, että eduskunnasta löytyy vielä yksi tai jopa kaksi kansanedustajaa, jotka vastustaa tätä. Se me nähdään kohta, mutta allekirjoittakaa se meidän adressi. Pannaan tuulemaan ja keskeytetään tämä lapsellinen leikki. Tämä oli tämmöinen video tällä kertaa. Jaksoittekohan te katsoa tämän loppuun? Mutta tietysti mitä ensi kerralla tehdään, joko päällä seisota video tai kokkivideo tai jotain ihan siltä vaan, mutta ei varmaan tehdä politiikkaa.